siitä omenasta. Joo. No mä tuon sun kaveriksi. No niin, sä saat soittaa sen. Ei, ja niin sitten sekin taikka teki silloin, että pitää kukkuparvasta tuntua sitä, niin kuin thank you.
No mä tuon sun kaveriksi. No niin, sä saat soittaa sinne. Ei, ja sitten sekin takka teki silloin, että pitää kukopanosta. Thank you.
Montako sointua tässä nyt oli niinku käännettävissä tässä? Sitä on B-moll, siis on A-duuri, E-moll, bismolli, A-duuri, D-moll ja D-moll. Genki voi vähän jatkaa, kun tässä perässä sitä on. Joo. Joku sointu kehitellä siihen. Tää kuvia. Sillä mä otan sen skaalana, sitä voi myös ottaa sillä skaalana sitten. Joo, että se ei ole väliä, että mitä mä soitin. Se on, kuulostaa harmonisia tästä. Joo. Hyvä!